kannatukseen. Meiltä puuttuu 2,5% Suomen suurimman puolueen asemasta ja pääministeriydestä. Meidän puolueessa on 50 000 jäsentä. Jos seuraavan 141 päivän aikana jokainen SDP-jäsen puhuu ympäri yhden ainoan ihmisen äänestämään SDP. Yhden ainoan uuden ihmisen. 41 päivää. Jumma kautta, jos ei teillä ole aikaa kertoa sitä viestiä. Mitä kääntyy? Onko tämä liikaa pyydetty? Jokainen jäsen puhuu ympäri yhden ihmisen. SDP on Suomen suuri puolue. Saadaan pääministeriys valta ja käännetään tämä maa takaisin toivon tielle.